Maksaneiden keskenarvolla on oikeus lunastaa peltipäätä lukuun ottamatta mikä tahansa poiston töistä omakseen. Pysy pitkospuilla, suojelemme näin aluskasvillisuutta. Kohtaa, kierrättää, ahtaa, pyörittää. Ken sen pysäyttää, ei ole enää elämää. Hanninen Ratia. Luonto kantaa, elämä antaa. Aika hieno. Eikö saa? Oliko tää sitten se? En mä tiedä, oliko tää mitään nimeä, mutta... Ja tähän löytää vaikka mitään. Ihan superhieno. Eikö? Puujumalpuisto. Siis mä mietin tässä, että eikö se olekin niin, että Tampere on niin kuin Suomen saunapääkaupunki? Kyllä, ollut 2018 vuodesta lähtien. Et me saatiin silloin se titteli niin kuin Suomen saunaseura, tämmöisen kansainvälisen saunaliiton ihan niin kuin myöntämänä virallisesti. Et meillä on täällä eniten niin kuin yleisiä saunoja kuin missään muualla koko Suomessa ja varmaan voi sanoa koko maailmassa, kun ajattelee niin kuin vertaa Suomen saunakulttuuria ja muun maailman saunakulttuuria. Suomen vanhin yleinen saunahan löytyy myös rajaportti täältä. Että joo. Ja tämä koskee nimenomaan tämä meidän titteli nyt sit sitä, että täällä on näitä yleisiä saunoja. Joo, yleisiä eniten. Saunoja nimenomaan. Että, mä en tiedä, onko Suomessa mitattu edes sitä, että missä maakunnassa on eniten saunoja? No ei varmaan sitä ole kyllä, että melkein joka asunnossa rupeaa olemaan sauna nykyään. Kyllä. En tiedä kyllä sitä, että meneekö sitä ihan sen mukaan, että paljonko asuntoja maakunnassa. Joo. Onhan niitäkin täällä tosi paljon kyllä. Joo. Että. No sitten se titteli, kun me ollaan saunapääkaupungissa. Niin mitä se meitä velvoittaa, että miten me ylläpidetään? Visit Tampere ehkä
me markkinoidaan. Toki pyritään niin sitä markkinoinnissa hyödyntämään tosi paljon ja on saunahanke, mitä mä itse vedän. Ja toki sitten saunalla itselläkin on se, että heillä on niinku kyltit siellä muun muassa käytössä, lukee niinku Sauna Capital heidän ovellakin. Ja okei. He sitten pystyy itsekin hyödyntämään markkinoinnissa muun muassa sitä, sitten saa meiltä markkinointimateriaalia siihen. Ja toki he varmaan itsekin ehkä sitten sillä lailla kokee sen vähän velvoittavana, kun kuitenkin on niinku saunapääkaupungin tämmöinen tärkeä käyntikortti. Että pidetään sitten tasoisen mukaisena siellä saunoissakin. Ja kyllä. Onko olemassa sitten jotain niin kuin tasovaatimuksia noille yleisille saunoille, jotka nyt... Ei sen kummemmin ole, ei. Että tämä on tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin markkinointikeino, toki tämä Sauna Capital, että sitä pääsee hyödyntämään sitten. Tokihan nyt täytyy olla muuten asiat kunnossa, mutta joo, ei ole mitään niin kuin tämmöistä luokitusta siihen, että, okei, että sitä onks pystyy käyttämään. Ihan mielenkiintoista. Mä tuli nyt mieleen tällainen kuin esteettömyys, että miten me... Onko meillä on tiedossa sitten, mitkä on sellaisia, että kuka vaan pystyy tosiaan menemään? Joo, no meillä on tuo DataHub itsellä käytössä, mistä tulee niinku tuotekortit Visit Tampereen sivulle. Siellä on niinku esteettömyystäppä ihan suoraan, että se voi siellä jo merkata ja sitten kertoo niinku tarkemmin kohteen omilla sivuilla. Et se on niinku meillä itsellä semmoinen, missä se on huomioitu. Ja toki sitten monet kohteet kertoo muutenkin sit vähän sivullaan tarkemmin siitä, että... Ja tokihan se on toivottavaa, että sieltä löytyy ne tiedot sitten. Just näin. Tällekin käyttäjäryhmälle, että näkee heti suoraan sieltä. Että no sitten kun me puhutaan julkisista saunoista ja yleisistä ja miten ne onkin, niin mainitsitkin jo, että meillä on se rajaportti Pispalassa, joka varmaan on suurimmalle osalle tuttu. Mutta mitäs muita meillä on täällä? Ja ehkä sellaisia vähän tuntemattomimpikin, niin onko niitä vai? Joo, no toki tässä on ihan keskustan lähellä on toi Kuuma tuossa Laukontorin rannalla, hieno sauna ravintola, sitten on just Kaupinen ja Rauhaniemi tuossa järven rannalla. Toisella puolen sitten löytyy tietysti sit Mältinranta, se on niinku avantouintipaikka, siinä ei saunaa ole, mutta ihan tässä myöskin käytännössä Tammerkosken ihan tuntumassa. Ja sitten löytyy tosi sitten niinku Kaukajärveltä, sitten löytyy Hervannasta Suolijärvi, Lentävänniemestä Suomensaaren saura, Perensaaren sauna Pirkkalassa, mikä on upea uusi paikka. Ja sitten vaikka tuo Serlakiusmuseoiden taidesaunahan on ihan mahtava paikka tuolla Mäntässä sitten. Että just! Löytyy niinku tästä ihan keskustasta ja sitten vähän kauempaa sitten, kun lähtee tuonne maakuntiin, niin sitten löytyy sieltä sitten. Eli Mäntässä yhdistetään niinku se taide ja sauna. Joo, he on taidekaupunki ollut jo pitkään ja se on se sauna niinku taidesaunaksi brändätty, että se on kyllä upea paikka, että siellä on pikkasen niinku taidetta ja sitten tosiaan upea uusi rakennus siinä ihan järven rannalla ja siinä on myöskin avantouintipaikka sitten talvella. Että no sanopas Turo, onko sun mielestä, onko sauna taidetta? No, voisiko se olla? Kyllä se onkin kulttuuria, en tiedä onko se taidetta, mutta ainakin niinku osa tämmöistä paikalliskulttuuria ilman muuta täällä. Että kyllä. Sitä ainakin. Sitä se ainakin on. Ja sitten tulee aina näitä muita ajatuksia myöskin siitä, että nyt me tiedetään vähän, missä niitä saunoja on ja mitä, siellä, mitä se saunakulttuuri on, mutta vähän vielä siihen avantouintikulttuuriin, että liitetäänkö se niinku siihen saunaan vai onko se sitten joku toinen juttu, se avantouintikulttuuri, kun se on myös tamperelaista jollain tavalla. Kyllä se aika lailla siihen saunan kanssa varmaan menee yhdessä just niinku Rauhaniemessä ja Kaupinojallakin. Että toki sitten vaikka toi Mältinranta on pelkästään niinku avantouintipaikka, mutta kyllä varmaan useimmilla on varmaan se, että käydään sit saunassa ja avannossa samaan aikaan. Että joo, me ollaan ymmärretty jotenkin niin, että nyt tämä saunakulttuuri on kauhean in myös niinku kansainvälisesti ja sen takia ehkä nostetaan tätä Tampereen, me ollaan saunapääkaupunki, niin mitä sä tiedät siitä, miten niin kansainväliset? Kyllähän kaikki on usein tiennyt, että suomalaiset saunoo, mutta onko se nyt jotenkin trendikästä? No se on varmaan noussut jo tuolla muun muassa niin kuin Saksassa ja Japanissa viime vuosina. Sillä toki on varmaan ollut tiedossa ollut aiemminkin, mutta sillä on tullut entistä suositummaksi. Ja tämmöisiä varmaan niin kuin elämyksiä, kun haetaan entistä enemmän ja ei niin kuin tavaraa osteta enää niin paljon, niin ehkä tämä on niin kuin osa sitä ilmiötä sitten, että halutaan käydä saunoissakin ja voidaan lähteä niin kuin matkoillakin sit saunoissa käymään. Että ehkä joku lähtee jopa Suomeen sit saunojen perusteella, täytyy ehkä olla sitten jo todella kovan luokan saunafriikki siinä kohtaa, mutta toki monet muunkin matkailijat sitten niin kuin muuten reissun yhteydessä niin käy täällä sitten ehkä saunomassa myöskin samalla. Että joo. Ja saunominen, niin kun, sitä tehdään muuallakin maailmassa, mutta onko tämä nyt sitten niin, että Tampere kutsutaan vähän, Visit Tamperekin on kutsunut elämyskaupungiksi Tamperetta, niin tämä on sitten se yksi meidän niin kun niistä vahvoista elämysasioista? Joo, saunaelämysalahan on tosi laaja täällä ja löytyy siis todella pitkä lista niin kun eri toimijoita, jotka liittyy tähän, niin kun, ettei pelkästään ihan saunoja, vaan niin kun saunatuotteiden valmistajia ja panimoita ja erilaisia muita niin kun tähän ekosysteemiin liittyviä toimijoita on todella paljon täällä kyllä. Että onko se nyt sitten niin, että meillä on ikuisesti tämä titteli täällä Tampereelle, että eikä ne menetetä? En tiedä, onko jossain kohtaa jotain uutta tämmöistä standardisointia, mutta ei varmaan sen kummemmin, että se on niin kuin silloin saatu ja ei ole mikään niin kuin vuosittainen juttu, vaan ihan pysyvä status meillä, mitä sitten pyritään hyödyntämään toki tehokkaasti täällä. Pitää hyvää huolta kyllä, siitä tittelistä. Nimenomaan. No sitten me ollaan mietitty vähän sellaista, että kun täällä on tämä Nysse ja kaikki Suomessa vähän tuntee tämän tamperelaisen bussikulttuurin ja meidän busseja kutsutaan Nysseksi, niin
me keksittiin tällainen, että onko tämmöinen nyssä-sauna tai saunanysse tulossa? No kyllä siitä varmaan niin kuin ideoita on heitelty meidänkin päässä tai jotain niin ratikalla saunaan tyyppisiä juttuja, mutta tota, meillä on nyt tässä tämä Soul of Sauna-viikko menossa parhaillaan. Meillä on tämmöisiä Sauna Express-bussikuljetukset viikonloppuna tulossa tuonne Niemikapeen savusaunalle Teiskoa ja sitten Perensaaren saunalle Pirkkaalla. Siinä on tämmöinen vähän niin kuin ensimmäinen kokeilu ainakin Sauna Express-bussista. Että, ahaa, kiva! Että ainakin se on nyt, että saunan nyssestä en siten uskalla vielä luvata, mutta ehkä se on seuraava vaihe jossain kohtaa, että saataisiin heitäkin hyödynnettyä tässä paremmin. Mutta. Entäs sitten saunalauttoja? Oliko meillä niitä? Niitä myöskin niin kuin toistakymmentä toimia löytyy Tampereelta, että niitä on kyllä todella laajasti täällä. Että tota, sekä vähän isompaa että pienempää toimia löytyy siltäkin alalta. Ja muun muassa ihan uusi saunalautta tuossa tuohon Ratinan suvantoon nyt sitten, missä ravintolaakin tuossa nyt tänä kesänä avautuu. Että tämäkin tota, skene on kasvamassa tässä kyllä. Kyllä. Rastaan Arto taitaa olla suunnittelemassa jotain saunaa tuonne, niin meidän pitääkin ehkä soittaa Artolle. Kyllä. Joo. Sieltä tarkemmat tiedot sitten. Joo, juuri näin. No sitten oli vielä tämmöisiä, kun tota ollaan elämysaloilla ja tota matkailu- ja ravintolabisneksen kanssa tekemisissä, niin tota, vähän tämä, että miten siihen liittyy se ruoka. Meillä on aika vahvasti ollut aina saunakahvit on ollut ennen vanhaan ja sitten tota, meillä liitetään aika usein se makkara siihen saunakulttuuriin. Mitä muuta? No tota, kyllähän vaikka toi saunaravintola kuumaa sitten tossa, että heillä on tosi laaja ruokalista tossa ja on niin kuin myöskin saunaravintola nimenomaan, ettei pelkästään se sauna vaan pääsee. Sitten nautti siinä tosi monipuolisia herkkuja sitten siihen terassille heti saunan jälkeen, että toki tämäkin on niin kuin uudistunut paljon viime vuosina, mutta onhan varmaan monille edelleen se makkara semmoinen just jossain tota, ulkosaunassa varsinkin, niin kuuluu siihen elämykseen niin kuin kiinteästi ja no ehkä musta makkara sitten niin. Tampereella, niin sitäkin voi joku syödä, jos haluaa saunan ohella, etteikä siinä mitään. Ja muun muassa Rajaportissa on sitten kahvila siinä saunan ohella siinä, että jos saunakahvit haluaa juoda, niin onnistuu siinä. Että en tiedä, kuinka aktiivinen se perinne muuten on tämä saunakahviperinne enää nykyään, mutta niinpä. Vaikka siinähän sen pystyy tekemään kyllä ihan, tai monessa muussakin paikassa. Vaikka sitten kuumassa ottaa kahvit saunan päätteeksi, niin onnistuu sekin. Onko se sitten tavallaan, kun ajatellaan sitä ruokatarjontaa ja juomatarjontaa, niin vähän siihen liittyen, niin onko se sellainen elämys tämä sauna, että se vähän sopii niin kuin perjantaille tai lauantaille. Et Suomessa perinteisesti ihmiset saunoo niin. Perjantaina lauantaina ja sitten siihen liitetään sitä myös. Ehkä se tarjoilu. On vähän tämmöinen rentoutuneempi hetki sitten ja voisit niin. Ottaa siinä vähän herkkujakin sit laajemmin. Että ehkä se on jo tällainen semmoinen kiireettömyys varmaan siihen kanssa kuuluu, että sitten on paremmin aikaa silloin, että teemme työpäivän jälkeen niin kuin hektisesti sinne vaan nautiskellaan sitten kunnolla ja ehkä nautiskellaan sitten myöskin niitä herkkuja samalla siinä, että kyllä. Tulee siitä. Saako saunassa puhua? No kyllähän se tietysti on ollut vähän tämmöinen niin kuin hiljaisuuden rauhoittumisen tila ehkä Suomessa enemmän. Että muun muassa tuota, saunatemppelihän on uusi tuolla tuota Rauhaniemessä, mikä niin kuin hiljainen sauna. Siellä ei siis edes saa puhua, vaan siellä niin kuin rauhoitutaan, että se on ihan sitä varten tehty. Toki ihan muuten sitten toisaaltahan saunahan on tämmöinen niin kuin myöskin sosiaalisen yhdessäolon hetki varmaan. Ja monet sitten vakikävijät varmaan tykkää siellä keskustella muun muassa Rauhaniemellä ja Kaupinojassa. Että kyllähän toki saa puhua, ettei siinä mitään, mutta tota, ehkä se Suomessa vähän koetaan vielä semmoiseksi just niin kuin hiljaisuuden tilaksikin, että kyllä. Ei ole mitään jatkuvaa puheensorina ainakaan siellä. Että. Tämä oli mielenkiintoinen. Eli Rauhanniemen saunalla on saunatemppeli. Joo, saunatemppeli. Ja yksi, siellä, eli joo. Yksi Rauhanniemen saunoista on sit rauhoitettu tilat. Siellä joo, tai siellä on tämmöiset niin vuorot sitten ilmeisesti saunatemppelillä. Sitten, niin, niin juuri se on hiljainen saunavuoro heillä. Tosiaan tuo saunakonkelin niin kehittämä tämä idea ja konsepti, niin he sitä niin hoitaa siellä. Että. Hyvä, toi kuulostaa oikein joo. Hyvältä. No sanon vielä, että tota, nyt kun me ollaan näitä saunoja sitten mietitään ja tarjoiluja ja perinteitä, niin kumpi se nyt sitten on? Että onko se puusauno vai sähkösauna? No kai se on vähän makukysymys. Että varmaan puusaunassa toki löylyt on paremmat, mutta kyllä sähkösaunatkin ihan kivoja on ja vaivattomampia toki niin kuin kaupunkiolosuhteessa ainakin. Että tota, varmaan vähän makuasiakin toki ja paikasta riippuvainen juttu. Perinteisesti moni sanoo, että se saunan lämmittäminen on se Suomessa niin kuin semmoinen yksi traditio, mikä sitten herättää niitä muistoja lapsuudesta joo. Asti ja, tota, ja se liittyy siihen puusaunan lämmittämiseen, niin ehkä tuohon mökkeilyyn se sitten liittyy se. Kyllä se varmaan paremmin. Osa sitä jo, tulee ne muistut sit siitä mieleen. Niin. Varmaan semmoinen osa sitä rauhoittamistahan sekin on, että kun rupeaa lämmittämään sitä saunaa, siinähän menee monta tuntia, että sitten jo niin kuin pääsee virittäytymään siihen tunnelmaan siinä kohtaa. Että se on ehkä vähän eri kuin napsauttaa sähkökiukaan päälle tuossa kerrostaloasunnossa kuitenkin, että se on se vähän elämyksen osa tietysti myöskin sitä. Onko se niin, että saunominen on hyväksyttävä syy jäädä pois jostain muusta menosta? Että suomalainen no, kunnioittaa sauna on erinomainen syy. Niin, ehkä se on täällä jo, että se on niin vakiintunut perinne kuitenkin. Että jos jollain se lauantai-sauna on vaikka aina kalenterissa, niin ehkä sitten se on, että silloin ei sitten lähdetä mihinkään. Että otetaan se aika sitten sille ihan kunnolla.
Se tulee varmaan sitten sieltä historiasta, että saunahistoria on kuitenkin mielenkiintoinen, että saunassa on ennen vanhaan synnytetty, ruumis laitettu kuntoon, pesty ja tulee myös siitä, että se on se rauhoittumisen paikka. Ja se liittyy. On varmaan tämmöinen, joo, se kunnioitus tulee siitä jo tämmöiset pitkät perinteet taustalla, niin ymmärretään kyllä sitten, että toki se saunominen on pysynyt kuitenkin semmoisena vähän niin kuin tavallaan pyhänä prosessina täällä, että kyllä ei liikaa sit sitä häiritä. Mihin saunaan sä nyt tästä lähtisit, kun sulla sanottaisiin, että nyt pidät vapaa päivän kuule ja lähdet saunomaan johonkin näihin yleisiin saunoihin? Joo. No vähän riippuu, mitä haluaa, että Rajaportti on ainutlaatuinen miljöö tuossa Pispalassa ja tosiaan yli 100 vuotta vanha yleinen sauna ja kahvila vieressä. Et se voisi olla yksi sitten, ehkä joku tämmöinen kuuma tuossa keskustassa, jos haluaa siihen terassille mennä saunan jälkeen vielä ihan tuossa ydinkeskustassa, mutta järven rannalla. Sitten kaupina on Rauhaniemi tuossa sitten myöskin tosi lähellä kävelymatkan päässä, mutta sitten tosiaan järvenrantasaunoja ja uimaranta siinä vieressä hellepäivänä kesällä, niin on myöskin kiva elämys. Että näitä löytyy tosi laajasti, että vähän riippuu varmaan ehkä kelistäkin ja mielentilasta, että mihinkä sitten haluaa mennä. Voitaisko me joskus tehdä vaikka tähänkin puistoon pop-up sauna? Joo, kyllähän se varmaan idean asia hyvä ja toki näitä on ollutkin jonkun verran eri paikoissa tämmöisiä pop-up-tyyppisiä saunaratkaisujakin, mutta varmaan pitäisi kaupungin kanssa keskustella vaan näistä entistä enemmän, että saataisiin tällaisia sitten tehtyä. Just niin kuin pimeänä ja elävöittämisessäkin talvikaudella, niin se olisi hienoa, jos saataisiin joku jääsauna, voi olla vähän hankalasti muita tai jotain joulutorille voitaisiin saada saunaa tai tällaista, niin mikä ettei. Että sehän olisi tosi hieno lisä tähän tarjontaan kyllä. Moi. Terve! Ja tuloa! Kiitos! Se oli kans Almannilta kuvataiteilija Katriina. Ja hän tuli tänne sitten halusi tehdä ison veistoksen ja löytyi teatterilta lahjoitus tuli polykarbonaattia, niin sitten veistettiin tälleen niin kuin leikkaamalla ja sulattamalla. Ui! Tuommoinen hevonen. Siitä tuli hyvä. He niin kuin sitä miettii. Lapsuttelee täällä joka päivä maata. Ja wow. Eilen käytiin heidän opastamana, niin minä mentiin koorautaan, nostin hirveä määrä kukkia, että huomenna pidetään sellainen puutarhurointikukkien istutuspäivä. Okei. No niin, joo. Tosiaan. Tässä on monta. Tässä, ja hän oli siis naapuri tuolta Saviosuuskunnasta. Jaha. He järjestää tässä ensi viikolla tuon juhannusetkot ja on savikukkopillipajaa ja pienimuotoista konsertointia ja murkinointia ja sellaista. Niin kuin pihapäivä. Ja se on sit avoinna taas kaikille. Se on kiinnostuneille. Niin kuin avoimen pihan perusidea, että tässä kyllä on kaikki, tää on aina auki ympäri vuorokauden ja leluja on pitkin poikin pihaa, niin että voi tarttua puutarhurointiin tai maalailuun. Eli jos mutta joku haluaa tulla istuttaa kukkiin huomenna, niin tervetuloa. Joo, ja on se puutarhurointipenkki tässä aina. Tää on niinku hierva eteinen. Siinä on tää muuntaja on oikeesti leikkikuormurin kippi. Ok. Siellä on tollanen ensimmäisiä TV-shop-tuotteita, niin se on lattiaa vasten pöristää, niin se hieroo sit jalkapohjia. Selvä. Ja tää sähkökaappi on oikeesti tuo ensiapukaappi. Ja tässä on joystick. Tämä on tämmönen johdanto tähän tämmöiseen lavastukselliseen. Aika hieno. Joo, tää on hieroo. Tää hieroo siis jalkaa. Ihan mahtavaa. Nyt me tullaan sitten Mika aikakoneeseen. Niinkö? Joo. Ja hienoo. Noin lyhyesti. Ytimekkäästi tämä on siis täysin kierrätysmateriaalista tehty kuvausanimaatiostudio, jossa sit on niinku kaikki arkinen lavastettu piiloon, että täällä voisi kuvata mihin suuntaan vaan, vaikka jotain avaruuskifihommia tai muuta ja joo. Ei näy mitkään sukat. Tiskipöytä on ainoa alkuperäinen, mikä täällä on ollut. Joo. Muuten tämä on tämmöinen retrospektiivi kaikesta romusta kuluneelta 20 vuodelta.
Ollaanko me nyt, tämä alkuperäinen tila on edelleen, tämä on myöskin sitä sairaalan? Tämä on kulkutautisairaalan pesula ollut. Okei. Ja tässä oli Marttojen mehuasema ja kierrätyskeskus silloin, kun mä tulin tähän tilaan 2007. Ja joo. Sitten mä aloin pikkuhiljaa tästä tekemään semmoista kuvaustudioa. Tässä oli puusohva, jonka mä halusin nostaa ilmaan. Ja että siihen tulisi toi lisää työtilaa. Ja sitten kaveri tuli neuvoa, että sun pitää vielä tehdä tämmöinen valopöytä, joka liikkuu pyörillä. Ja tasoja ja taustoja noita lavasteita varten. Ja kamerajalusta pitää saada kattoon, niin tuot sairaalasta löytyi toi lääkärin tutkintavalo. Tämä on ollut kameraständinä, että siihen saa kompaktikameran kiinni ja sitten eri paikkoihin, eikä kompastu siihen. Just näin. Nyttemmin sitten täppäriteline ja voi kaukolaukasta ja monitoroida kameraa. Ja tälleen pikkuhiljaa. Sitten toi paikka on tuossa, niin se on joko leffateatterina tai sitten kuvausnurkkaus tai viikon päästä lauantaina toi rockikeikka meistä, että siihen tulee bändi sitten soittaa ja yleisö on tässä. Hienoa. Mikä bändi sitten? Miten ne, sulle kun ne ilmoittautuu aina, että jos saisiko tulla? Aina. Joskus silloin tällöin joku kysyy ja pyytää, että voiko tulla pitään keikan. Ja joo. Mä en ole silleen varsinaisesti niin kuin myynyt tai kaupannut ikinä mitään. Vaan kaikki on vaan saanut aina tapahtua ja mä oon koittanut mahdollistaa ja järjestää parhaani mukaan kaiken. Just näin. Mitä eteen tulee. Vau, tosiaan hieno. Toissa päivänä Flamma soitti aamulla, että he tarvis äkkiä, he ei pääsekään Näsinpuistoon tänä vuonna tekemään sitä tapahtumien yön esitystä. Joo. Ja kysyivät, että voivatko tulla tänne. Just. Se on tapahtumia jo sitten syksyllä, eikö se? Joo, 8.8. Ja sitten ne tuli iltapäivällä ja Tampereen tapahtumien yön koordinaattorin kanssa 3:lta kattoon paikat. Ja sitten tehtiin nopea suunnitelma ja hakupaperit. Onpa niin, hieno. Nyt ollaan sitten valmistelemassa semmoista isoa tapahtumaa sinne. Rock Vikingit teemaan. Aletaan laittaa pihaa tuo. Missä on se niitty, mihinkä eka parkkeera sitten, niin se täytyy sitten laittaa tipitopi kuntoon, jos tulee jotain satoja ihmisiä sinne pyörii pimeässä, niin niillähän se on niinku isoin tapahtumien yössä, niin siellä on aina ollut tosi paljon porukkaa. Joo. Siinä onkin sitten semmoinen näytön paikka niin on. Ja organisoinnin paikka. Kyllä. Tämä onneksi on hyvin aikaa. On. Ja sulla on kivaa porukkaa nyt tässä, niin kuin ne he, jotka tuossa esittelit, että on niin kuin vähän niin kuin tiiviimmin mukana hommissa. Joo. Ja kaikki on niin kuin tosiaan saanut tapahtua ja tulla ja osallistua ihan oman intonsa ja omalla painollaan. Niin just kuin, näin. Silleenhän se syntyy semmoinen paras meininki ja motivointi. Että yhteisöllinen kaupunkipiha, se on mun mielestä hirveän kiva sana, mutta onko nyt niin, että Tampereen kaupunki on myös niinku vahvasti sit kuitenkin kaiken tämän kannalla, että saatte niinku toimia? Joo. Ja se on tärkeä juttu. Että se on kyllä iso kaupunki ja myöskin Tampereen kaupunki, niin kuin kaupunkiyhteisönä on tullut isoksi tueksi ja pelasti tämän. Ihan älyttömän hieno juttu. Halutaanko me mennä aurinkoon? Mennään aurinkoon. Tämä on aika hauska. Niinpä. Joo. Aika kiva varmaan se bändi. Mä heti mietin, että mikä voisi kiva olla keikalla. Tervetuloa. Juu. Niin. Tulee Eestistä punk-bändejä. Eestistä punk-bändejä, vautsi. Sitten on toi meidän mun ja Heidin pyörittämä taidepaja. Just. Pidetään sunnuntaisin avointa taidetilaa, johon on ilmanen sisäänpääsy ja kuka vaan voi tulla tekemään. Ja sitten me siivotaan toi sali. Ja siellä on materiaalit tarjolla. Ja mihin aikaa se on sunnuntaisin? 2-5. Hyvä tietää. Tämä näyttäytyy tosiaan vähän niin kuin jäähevonen. Joo, se on aika. Se on aika makea. Yleisesti assosioituu siihen. Ja siinähän se onkin. Toimii tosi hienosti valoveistoksena. Täällä on aika paljon materiaalia tuolta Työväen teatterilta. Tässä on Pyöreän pöydän ritarit-näytelmän tuolit. Joo. Tässä on Kadotetun paratiisin lähteet, jonka päällä näyttelijät seiso. Joo.
Noi on kans siitä samasta näytelmästä. Joo. Ja ne toimii nyt, niistä tehtiin tuommoinen tomaattien kasvattamo kasvihuone. Sellainen niin kuin taustaa, Jantti mietti, että olisi tätä teidän taustaa nimenomaan. Vai niin, jos me ollaan siellä puolella, niin saiko sä kaikki? Mä tonne nurmikolle otan mukaan siitä, mitä... Eli mentäs tonne saunan niin, ympäristöön. Niin, onko se sit sellainen? En mä tiedä. Joo. Kierretäänkö? Kierretään kattoon, koska sillähän se selvii. Ja julkista kaupunkitilaa, jonka kaupunki on jättänyt joutomaaksi ja pusikoituun. Ja sen on ollut ajatus, että se on pimeä ja kukaan ei tietäisi siitä, että se lahoo hissukseen. Aivan! Ja se, että mä oon alkanut sitten hoitaa ja järkkään tänne jotain kivaa, niin ne on ollut ne suurimmat aina olivat. Joo. Mitkä aiheutti hälytyskellojen soinnin Kitiassa, kun Moro kirjoitti niin lehteen, että nytten koronan aluksi alkuun tänne on tehty tämmöinen avoin taidepiha, jossa ihmiset saa tulla istuttaan kukkia tai maalaan tauluja. Niin silloin aina tuli semmoinen vastareaktio, että nyt kaikki seis. Just. Mutta se just, että tämähän on kaupungin, ja mä oon nähnyt niin, että tämä on kaupunkilaisten omistama. Ja mä oon pyrkinyt sitten ikään kuin tämmöisen hukkaa heitetyn resurssin optimoimaan. Mä otan tämän tästä nyt näin, kun tämä on, vai muistetaanko me, että tämä on irti, ettei käy nöpelösti. Joo, muistetaan me. Siis onko tämä se sauna? Ei kun tämä, tässä. Tämä on sauna. Joo. Se on aika iso. Täällä on, no juu. Me tuotiin tähän tänä, tossa kuukausi takaperin tuolta Työväenteatterilta tää patsas. Joo. Tämä on siis betonipatsas, joka on ollut ostettu tuonne tonnilla varmaan. Ja sitten tänä vuonna, ne on jemmannut sitä 10 vuotta ja tänä vuonna niin sitten päättivät, että poistetaan se. Haluttiin tuoda tähän näin, että tällä niin kuin tuodaan esille tätä saunaa rakennusta. Aivan! Meillä oli ajatus, niin toi Heidi pisti ton turbaanin tohon. Kyllä. Näin, että siihen pitäisi vielä laittaa saunaharjakin. Ja just näin, kertomaan tästä. Shampoo-pulloja. Joo, ja vihta. Että tässä on tämmöinen kylpevä nymfi. Aivan. Mutta siinä on varmaan niin kuin kallein teos tällä pihalla. Okei, no niin, täällä. Jos noin niin kuin. Aika hieno. Mut siis tosiaan... Tosta niin pääsee sit sisälle myös. Alkaa ristellä. Saa pisi ristellä. Mä ajattelin, että kerro sä nyt ensin Mika, kuka sä nyt ootkaan? Ja siis mikä tää juttu on? No, minä olen Mika Pettissalo. Minusta on tullut tämmönen korttelitaiteilija tai pihatonttu tai kulttuurivahtimestari. Häsääjä tänne kulkutautisairaalan kortteliin. Ja mä oon tullut 2003 Tampereella opiskeleen kuvataidetta. Ja tuo päärakennus oli silloin opiskelija-asuntola. Ahaa. Ja muutin siihen sitten asuun. Ja mä aloin pikkuhiljaa sitten huolehtiin ympäristöstäni, kun sitä ei näköjään kukaan muukaan hoitanut, että mä vaan niin kuin haravoinut enemmän ja morjestellut naapureita ja sitten saanut näitä paikkoja ja tiloja haltuun sitä mukaan, kun on ikään kuin pystynyt huolehtimaan ja siistiin ja sitten mä oon saanut niin kuin käyttöoikeuden eri paikkoihin ja nytten tää on ikään kuin mennyt niinkin hienosti ja erikoislaatuisesti, että tämä kulttuuripiha on suojeltu yleismääräyksellä. Että kun tämä uudelleen rakennetaan, niin kuka sen ikinä tekeekään ja tämän korttelin ostaa kunnostettavakseen ja rakennettavakseen, niin kulttuuripihalle ja taidetoiminnalle tulee osoittaa paikka. Ahaa, se on niin. Joo, hyvä. Joo. Et se on hyvin erikoista ja siinä on tullut avuksi ja pelastajaksi Tampereen kaupungin poliittinen johto ja sitten myöskin paljolti kaupungin yhteisö, kaupunkilaiset. Et mä oon saanut paljon tukea tähän avoimeen taidepihaan. Joo. Yleisöltä ja medialta. Ja
Se on ollutkin aika hieno ja hyvä idea tämä koko kylän piha, mikä syntyi silloin kun korona alkoi, että olisi niin kuin puiston ja kotipihan yhdistävä kaupunkitila kaikille kaupunkilaisille, joka on aina auki, kun kaikilla ei ole parveketta tai ei ole kesämökkiä, mihin mennä mahdottuu, ja silloin oli kaikki sullottu koteihinsa koronan takia. Niin kyllä. Ajattelin, että tämähän pitää niin kuin avata ihmisille ja järjestää tällainen erilaisia toimintoja. Vaikka niinkin, että olisi mummokeinu. Oi on, tämähän on ja aika kiva keinu. Tai voisi kuopsutella maata ja jätänpä nämä haravat ja puutarhurointivälineet kaikkien tarjolla. Tai sitten tuonne tuohon avoimeen kasvihuoneeseen, niin siitä tuli avoin ateljee. Mä vein sinne maalauspohjat ja maalit ja pesin pensselit. Ja sitten idea on se, että siellä voi kuka vaan maalata, koska vaan. Niin niistä teoksista, mitä sieltä on tullut, niin on sitten syntynyt tämä tarttuvan taiteen näyttely. Joo. Mitä tauluja täällä nyt on, niin kuin noin 1000 kappaletta ripustettuna tähän vanhaan pesularakennuksen seinille. Ja sekin on ollut yksi tärkeimpiä juttuja. Ja sitten toi talvisin ehdottomasti tämä jääliukumäki. Niin siitä on tullut niin kova hitti, että muksut kyselee jo heinäkuussakin sen perään, että tuleeko se varmasti ensi talvena. Kiva. Ja sitten täällä käydään katsoa liukurit kainalossa, vaikka ei vielä satanut luntakaan, että olisiko se jo tässä. Mut joo, tulevaisuus näyttää nyt siis hyvinkin hienolta ja loistavalta. Ja tässä takana on sairaalan vanha sauna. Ja tämä on siis yksi näistä kolmesta suojellusta rakennuksesta. Ja tässä on siis arkkitehdin sairaalakäyttöön suunnittelema sauna, jossa on käynyt henkilökunta ja potilaat mennen tulla töistä. Siellä on niin kuin samanlainen kiuas kuin on ja lauteet tekniikaltaan kuin Rajaportin saunalla. Eli massiivinen, kertalämmitteinen, muurattu kiuas ja lauteet. Ja se ei ole nyt toiminnassa. Ei oo, et 85 kun sairaala lopetti toimintansa, niin sitten tästä tuli Aakillan kerhohuone. Joo. Ja sitten sinne on laitettu muovimattoa ja väliseiniä tehty, että se on vähän semmoinen labyrinttimainen. Joo. Mutta siis saunaksi tehty ja suojeltu ja kiuas on siellä, kun vaan laittaisi kivet kiukaaseen. Joo. Tästä mä oon sitten höpöttänyt ja lobannut jo 10 vuotta, että tästä pitää saada julkinen korttelisauna. Kyllä. Ja kaikki on sanonut, että se on hyvä idea ja Skanskaa myöten. Joo. Ja tämä vielä parantaa tilannetta sikäli, että tämä pihapiiri tässä on suojeltu. Joo. On sairaala ja tämän saunan välillä. Niin sitten tähän saisi aivan ihanteellisen pation, jossa voisi olla tämmöisiä keinoja, että pääsee löyhyttelemään ja viihtyisä puutarha. Ja oi. Et siinä on semmoinen konsepti, joka on tehtyä todeksi. Joo, ja siis ajattelee, että tämä nyt on se sauna pääkaupungissa vielä ollaan, niin tämä kuulostaa aika hienolta. Joo. Hienolta jutulta. Mä ensimmäiseksi ihan ekaksi kysyin vielä silloin muinoin niin Pispalan saunayhdistykseltä kiinnostusta tähän kohteeseen, että mitä mieltä ne on, jos mä tämmöistä lähden nyt hankkeena virittämään. He sanoivat, että he lähtisivät ainakin heti mukaan hoitaan pyörittämään tätä. Että kun Rajaportilla on niin kova täyttöaste ja tämä olisi niin tavallaan saman luonteinen kohde, että tämä sopisi heille oikein hyvin. Ja voisinpa kuvitella, että minäkin voisin löytää työtä saunatonttuna. Niinpä. Hei, se on minunkin mielestä erinomainen idea. Nyt kun me ollaan tässä, niin mä ajattelin jotenkin, että tänne oli tosi kivaa ja helppo tulla. Tässä on jotain nyt tässä tunnelmassa kauhean tämmöistä ihmisläheistä, niin kuin mä ajattelen. En tiedä, mistä se tulee. Sitä aistii aika nopeasti semmoisen, että täällä uskaltaa olla ja on tervetullut. Ja me ollaan keskellä niin kuin Tamperetta, niin Pyynikin kupeessa. Hienoa, että tämmöinen paikka on. Tätähän me tässä vähän pohdittiin, että mikä se tarina nyt on täällä koko tontilla, koska tämähän on pitkä historia täällä tontilla. Niin missä me nyt oikeasti ollaan ihan alun perin? Eli me ollaan 1890-luvulla kaupungin laitamilla ja Kaakinmaalla.
Niin, ja tää on Tampere. Tää on Tampere. Joo, Turku on tuopäin. No, mutta kulkutautit, tarttuvat taudit, keuhkotauti, tuberkuloosi, kaikki jotka vaatii eristämistä, niin tää rakennettiin sit sitä varten. Ja tää on Birger Federleyn pääasiassa suunnittelemaa, kuten tuo Klingendaalin tehdas ja naapurissa oleva De Gamlashem, joka on Pirkanmaan laajuisesti jugendarkkitehtuurin helmi. Ja tämäkin kulkutautisairaala on ollut alun perin kaksikerroksinen mansardikattoinen punatiilinen jugendrakennus. Siihen tuli sitten 60-luvun alussa tuo kolmas kerros ja funkkiskuori ja nuo parvekkeet, että pääsee sukulaisia katsoon. Potilaat, ei kun toisinpäin. Just niin. Potilaat, sukulaiset pääsee katsoa potilaita. Joo. Eristyksessä sieltä parvekkeen takaa. Aivan. Ja tosiaan no. 1890-luvulla tämä tehtiin, kuten tämä Suomen paviljonki Pariisin maailmannäyttelyyn, missä Eiffeltornikin julkaistiin, niin sitä mä oon aina sanonut, että tämä yhteisöpihan tekeminen on niinku pitkä prosessi, vähän niin kuin maatila, joo, jossa pitää kultivoida ja harventaa ja lannoittaa ja jatkaa ja kehitellä. Ja mukavinta sitä olisi tehdä yhdessä, eiks niin? Et se just, että tämä on yhtenäinen kaupunkipiha, jossa kaikki voidaan tehdä yhdessä ja joo, olla osa tätä pihaa. Jep. Jos mä ajattelen, että mä haluaisin runon lausua ja mä haluaisin sen monelle lausua ja sit mä voisin kerätäkin ihmisiä, että ne haluaisi tulla kuuntelemaan sitä mun esitystä, niin tää on se paikka, minne mä voisin sit sulle kysyä, että saisinko silloin ja silloin tai milloin teille sopisi, niin tulla vaikka tohon Open Stageille tai jonnekin pitään tällaisen pienen runoesityksen. Tai ihan vaan periaatteessa voisit tulla kysymättäkin. Okei. Okay. Että tervetuloa. Onhan se aina kiva ja kohtelias ja sit voi itsekin tulla mukaan auttaan tapahtuman järjestämisessä, joo, jos tulee, joo, kysyyn. Että sehän tässä juuri on ajatus, että kuka vaan voi tulla tekemään ja touhuamaan. Mutta se on aina tietenkin kiva, kun joku kysyy, niin sitten voi olla mukana jeesimässä. Niinpä. Nyt naapurissa on toi uusi saviosuuskunta Liekki. Joo. Niin he halusivat järjestää juhannusetkot ja he tekivät, suunnittelivat tapahtuman sisällön ja on järjestänyt sen ohjelman ja muut. Ja sitten he kertoi sen ja mä sitten autan heitä järjestämään tapahtuman vetämällä sähköt ja tuomalla sopivasti pöydät ja avaamalla ovet käsienpesulle ja näin. Niin, just näitä kaikkia. Tämä toimii niinku tosi silleen ketterästi semmoisena pienimuotoisten tapahtumien, joo, tai projektien tai opetuksen oppimisympäristönä. Joo. Mä mietin sitä, että sä oot nyt kyllä, Mika, eiköhän niinku tää saattan paikan sielu? Kyllä se varmaan niin vähän siltä pahasti näyttää. Mutta siis aina tarvitaan yhteisöllisyyteen niitä aktiivisia ihmisiä. Se, että se kuka tekee sitä ikinä, olisikaan missä tahansa ympäristössä, niin on sitoutunut porukka. Joo. Niin kyllä se on iso tekijä, että silloinkin kun on hankalaa ja haastetta, niin ei heitä lekkeriksi tai puolivillaiseksi. Joo, just näin. Et sitten tietenkin kun on ollut hyvät työtilat jo, niin mä oon halunnut suojella niitä. Joo. Kun on ollut joskus joku putkivuoto tai ei tule kuumaa vettä, niin sitä on jaksanut mursuttaa läpi, joo, kaikkien vaikeuksien. Just varmasti, vaikeuksia on riittänyt. Joo. Mutta nyt on kyllä niin erilainen tilanne kuin vaikka vuosi sitten. Joo, okei. Okay. Niin kuin parempaan suuntaan. Kyllä. Tuohan se täysin niin kuin poikkeuksellista tolleen maailman mittakaavassakin, että, joo, suojellaan tämmöinen taideprojekti, kyllä, osaksi kaavaa. Että enpä ole kyllä kuullut, että kauheasti olisi tapahtunut, joo, missään. Joo, totta. Se on Tampereen kaupungit myös edistyksellistä toimintaa. Mä kyllä sanoisin, että tämän kaupungin poliittinen tahto ja johto on kyllä niin kuin ihan omiaan Suomessa. Että täällä on niin hyvä, hienoa, kannatus tällaiselle kansalaisaloitteelliselle toiminnalle.
ihan voisi kyllä häpeilemättä sanoa, että tässä on niin kuin kansainvälisesti erittäin onnistunut kaupunkitila yhteisöllisyysprojekti. Joo. Et mitä on kuullut kollegoilta, jotka on Pariisissa tai Istanbulissa yrittänyt, niin ne on turhautunut, kun hajotetaan ja varastetaan. Joo. Mutta sitten täällä ei sellaista tapahdu kuin hyvin, hyvin häviävän vähän. Tämä on varmaan se, kun tämä on tälleen pikkuhiljaa ja orgaanisesti kierrättämällä vähistä varoista Joo. tehty ja se näkyy ja sitten kaikki on niin kuin avoimesti tarjolla. Ja kaikki on tervetulleita. Niin, ja se, että se no hyvässä ja pahassa henki löytyy minuun, että tiedetään, että siellä on semmoinen yksi Kyllä. tyyppi, joka talkkaroi ja tulee kähiseen, jos hypitään katolla yöllä. Niin, sitten on jonkinlaisen katuuskottavuuden ja kunnioituksenkin niin ansainnut, että tätä kunnioitetaan. Se on hieno juttu. Sä oot kyllä tehnyt valtavasti töitä sen eteen. Et eihän nämä nyt, niin kuin sanoit, niin ihan tosta vaan synny, että tämä on niin kuin monen asian summa. Ja että se luottamus aina kasvaa sillä pikkuhiljaa, mutta sitten kun sen tavoittaa, niin se avaa ovia. Et nyt on varmaan just se tunne, että nyt mahdollisuudet alkaa niin kuin näkyä. Joo. Koko kaupungille. Joo. Kyllä siltä tuntuu. Joo, joo. Oli kyllä hienoa, että me saatiin tulla tänne kanssa käymään. Ja ihana kiitos käynnistä. Kiitos. Ja ihanaa, kun sä olit niin positiivinen ja toivotit tervetulleeksi ja kerroit, niin kuin, mihin me ollaan tulossa. Niin me odotettiin tätä aika paljon, koska tämä oli niin ainutlaatuinen paikka. Ja tämä alue on mulle niin kuin kaupungissa tosi tuttu. Niin, nyt mä sain vielä löysin tämmöisen oman puutarhan täältä, minne mä voin tulla ystävien kanssa. Tervetuloa. Kiitos. Huomenna istuttelee kukkaloisia. Just 11 näin. 2. Kiitos. Ehkä me nähdään silloin. Joo. Ja ovea avataan, kun koputetaan.